Hei, tervetuloa Sirlin keittiöön. Tänään tutustumme Suomen pohjoisempaan juustotehtaaseen, nimittäin Kuusamon juustoon. Perinteinen pestolohi valmistetaan uunissa, mutta koska lähestytään kesää ja me halutaan kaikkea freshiä, niin tehdään niin, että paistetaan lohi pannulla ja sitten siihen päälle tulee meidän pesto. Tämän päivän annos on lähdetty rakentamaan Kuusamon juuston mustaleiman ympärille. Mustaleima Emmental on saanut inspiraationsa Oulangan kansallispuistosta ja nimenomaan kiutakönkäästä. Juustossa on 31% rasvaa ja siinä on oikein semmoinen voimakas maku. Ja sitten kun mulle tuli tämä tuote eteen, mietin, että mitä tästä voisi tehdä, niin mulle tuli mieleen pesto. Mä haluan tehdä vähän erilaisen peston ja sitten käyttää kalaa. Meillä onkin tässä kokonainen lohi, tuoreita yrttejä, sitruunaa, valkosipulia ja hampunsiemeni. Meidän kesäiseen pestoon tarvitaan juustoa. Meillä on tosiaan käytössä Kuusamon juuston emmentaali. Yleensä käytetään parmesaania, mutta mun mielestä on hauska tehdä kaikki eri tavalla ja sitten tämä antaa ihan erilaisen maun sinne. Eli nyt kannattaa suosia kotimaista niin paljon kuin mahdollista, niin meillä on tämmöinen kotimainen juusto. Käytetään tietenkin tuoreita yrttejä. Mulla on täällä persiljaa ja basilikaa. Sitten sitruunaa, jotta saadaan happoa. Ja kotimaisia hampun siemeniä. Pestossa perinteisesti on pinjansiemeniä tai pähkinöitä, mutta tässä on hyvä vaihtoehto vaikka pähkinäallergiselle tai sitten jos haluat vaihtaa kotimaiseen vaihtoehtoon. Hampunsiemenessä on paljon hyviä rasvoja, joten se on myöskin terveellistä. Pestossa täytyy tietenkin olla myös valkosipulia, sitten meillä on tällä suolaa ja pippuria. Lähdetään seuraavaksi fileroimaan meidän kalaa, eli tässä saadaan myöskin sitten tämmöinen kalan filerointi kokkikoulu. Eli fileroidaan kala. Nypitään siitä ruodot, poistetaan nahka, leikataan paloiksi ja paistetaan pannulla. Pestohan meillä tulee nopeasti tässä yleiskoneessa. Laitetaan ensin yrtit sinne ja valkosipuli. Ja syystä, että yrteissä halutaan käyttää myös varret, niin saadaan se mahdollisimman tasaiseksi se massa. Sinne lisätään sitten hampunsiemenet, juusto, sitruuna sekä oliiviöljy. Mä luulen, että tästä tulee aika hyvä kokonaisuus. Sitten kun mennään kohti talvea, niin tämän voisi tehdä vaikka niin, että laittaa uuniin tuon lohifileen ja siihen päälle sen peston. Mutta nyt kun ollaan menossa kohti kesää, niin tehdään ehdottomasti tämmönen fressiversio. Kalan fileerointi saattaa tuntua vähän pelottavalta ja haastavaltakin, mutta tärkeintä siinä on terävä veitsi. Eli terota se veitsi tai vie se jonnekin tai pyydä, että joku terottaa. Mutta kun sulla on terävä veitsi, niin se on yllättävän helppoa. Ja varsinkin näillä ohjeilla, kun seuraat, niin pystyt fileroimaan vaikka sitten ahvenen tai jonkun muunkin kalan. Jos et ole aikaisemmin fileroinut mitään kalaa, niin aloita isosta, koska se on huomattavasti helpompaa. Tee se rauhallisesti, kato ohjeet muutaman kertaa ja suunnittele. Otetaan kiinni kalan evästä. Tehdään viilto pään taakse. Noin. Näkee. Sitten kohti selkärankaa, nyt tulee selkäranka vastaan. Käännetään veitsi selkärangan muotoisesti, eli muotoon. Ota täältä alhaalta rasvasta kiinni, niin on helpompi. Ja lähde selkärangan mukaisesti niin viemään sitä sitten. Voit ottaa täältä ylempääkin. Nyt näkyy, että kun mulla on terävä veitsi, niin tää lähtee tosi nätisti. Välillä, että menee oikein suuntaan. Noin. Sitten kun käännetään täältä, niin pitää sulla netistä. Noin hienosti tuli. Sinne vähän jäi ihan vähän tuota kalaa, mutta se ei haittaa ollenkaan. Ja meidän perheessä meidän koira rakastaa lohta, niin sitten mä paistan itse asiassa tuon nahan sille myöhemmin ja voisin vaikka keittää nuo lihatkin. Eli nyt meillä on yksi file jo tässä irti. Siirrän tämän vaikka tuohon pöydälle odottamaan. Seuraava työvaihe, niin tässä on tämmöisiä ruotoja ja tuota nahkaa, niin se pitää saada pois. Ja lähdetään niiden ruotojen mukaisesti leikkaamaan tätä pois. Ja katsotaan, ettei liikaa jää sitä kalan lihaa kiinni sinne, koska me ei haluta tietenkään hävikkiä. Ja nämäkin lähtee terävällä veitsellä tosi kevyesti. Täällä on myös. Jos nyt tehdään loimulohta esimerkiksi, niin tämä rasvahan on aivan tosi hyvän makusta, mutta tähän meidän pestoannokseen niin leikataan tuo vatsarasva pois. Tämäkään ei mene roskiin, vaan meidän koiran suuhun sitten seuraavaksi. Täältä, kun painat sormella, niin huomaat, että täällä on ruotoja. Eli nämä ruodot nypitään pois.
käyttäkää ruotopihtejä, tai niin kuin mulla on tämmöiset mun monikäyttöatulat, ja ne lähtee aika kevyesti näin vaan nappaamalla. Sormella tunnustelet, että missä se on, ja näin kevyesti lähtee. Joskus olen käyttänyt jopa saksia tähän nyppimiseen, kun ei ole muuta ollut. Mutta tosi pehmeästi lähtee kyllä tuoreesta kalasta. Nyt kun me ollaan saatu ruodot pois, niin käännetään toisinpäin tämä häntäpuoli tuonne. Ja tässä vaiheessa voitte lyödä vaikka haarukan kiinni tänne häntään, niin se pysyy paikoillaan. Taas on tarkoitus leikata nahka pois niin, että tulee mahdollisimman vähän hävikkiä, eli rauhallisesti kun edetään, niin saadaan hyvin se. Eli ottakaa kiinni tai laittakaa haarukka. Tästä pikkasen tuonne alaspäin kohti nahkaa. Nyt näette, että hyvin lähtee. Ja sitten taas rauhallisesti. Ja suosittelen tässäkin kohtaa, niin kun fileroitte kalaa, niin kattokaa, että kala on linjassa leikkuu lautaan. Koska jos se on vaikka tällä tavalla vinossa, niin sulla tulee vastaan tämä kulma. Eli kun kaikki on linjassaan, niin se kädellä on tilaa työskennellä. Ja noin. Sitten täältä kun käännetään, niin nähdään taas, että kuinka kauniisti se irtosi. Nahkaan ei jäänyt melkein ollenkaan mitään. Tässä on nyt tätä ruskeaa kalan rasvaa. Se ei haittaa tässä kyseisessä annoksessa ollenkaan. Jos olisit tekemässä vaikka sokerisuolattua lohta tai vaikka kraavilohta ja haluat sen pois, niin tällä tavalla varovasti leikkaamalla niin saa tuota ruskeaa pois. Mutta meitä se ei nyt haittaa, kun tehdään paistettua lohta. Ja sitten leikataan muutaman annospalaa valmiiksi, ne mahtuu paremmin tuonne pannullekin tämä meidän kala. Noin. Näin kätevästi fileroitiin lohi. Seuraavaksi siivotaankin meidän työtila, pestään hyvin veitset ja leikkuulaudat pyyhitään tästä ympäriltä ja lähdetään valmistamaan meidän pestoa. Meidän pestoon tarvitaan tuoreita yrttejä, valkosipulia, sitruunaa, kuusamonjuuston mustaleimajuustoa, oliiviöljyä sekä suolaa. Lähdetään valmistamaan meidän annosta niin, että laitetaan ensin tuonne koneeseen tuoreet yrtit sekä valkosipuli. Sen jälkeen lisätään hampun siemenet, juusto, oliiviöljy, sitruuna. Pyöräytetään tasaiseksi, saa jäädä vähän ronskiksi, rouheaksi, mutta kuitenkin tasaiseksi. Maistetaan ja sitten lisätään tarvittaessa suolaa. Pilkotaan ensin meidän juusto vähän pienemmäksi kuutioksi, se pyörii huomattavasti paremmin blenderissä. Ja sitten laitetaan meidän blenderiin tosiaan yrtit ja valkosipuli ensin. Halutaan käyttää myös yrttien varret siinä, koska niissä on hyvää makua, mutta siitä syystä ne kannattaa ensin ajaa blenderissä vähän tasaisemmaksi, jotta sitten ei jää semmoinen puinen maku ja tekstuura tuohon meidän pestoon. Mulla on tässä nyt yksi kokonainen persiljapotti. Mä hieman väännän sitä vielä kertaalleen pienemmäksi. Sitten basilikaa. Tällä ja huomaa, että täälläkin on aika kovat nämä varret. Mä oon itse asiassa itse kasvattanut tämän basilikan. Tässä on tosi paksu tämä varsi, niin mä otan sen pois. Mutta lähtökohtaisesti niin sinne voi laittaa kaikki. Pestojahan on monenlaisia. Ja yksi mun lemppareista on villiyrttipesto ja sitä voisikin kokeilla vielä sitten kesällä, kun lähtee nuo yrtit kasvamaan tuolla luonnossa. Yksi kokonainen valkosipuli. Minun mielestä valkosipuli sopii pestoon hyvin. Leikataan kannat pois tietenkin ja kuoritaan se. Sitten lyön puoliksi vähän pienemmäksi, taas kerran se pyörii paremmin. Totta kai tarvitaan myös laadukasta hyvää oliiviöljyä. Tämän kanssa kannattaa olla tarkka. Jos se oliiviöljy on yhtään kitkerä, niin käytä ennemmin vaikka rypsiöljyä, koska se kitkerä maku pilaa sitten sen koko pesto. Tässä on noin 2 desiä öljyä ja laitetaan se kokonaan tuonne. Tarvittaessa lisätään vielä sitten, että se on varmasti semmoista juoksevaa. Laitetaan kansi päälle ja sitten pyörimään. Mm.
vielä ihan reilusti pyöriä. Samalla kun pyöritetään tässä blenderissä näitä yrttejä, niistähän tulee myös enemmän väriä. Eli jos joku on tehnyt yrttiöljyä, niin mitä pidempään sitä pyörittää, niin sitä enemmän niistä yrteistä tulee väriä. Jes, yrtit on saatu tasaiseksi. Lisätään seuraavaksi hampunsiemeniä. Nämä on ihan kuorittuja Nature-hampunsiemeniä. Voidaan myös paahtaa pannulle, jotta saadaan vähän tämmöinen pähkinämäinen maku. Mutta nyt minusta tämä sopii hyvin tähän. Ei ota ehkä liian hallitsevaa makua, kun mä haluan, että tuo juuston maku tulisi enemmän esiin. Juustokuutiot ja sitten tuoreen sitruunan mehu. Tää on täältä pahimmat siemenet pois, niin ei mene tuonne pestuusikaan. Sitruunan mehun saa hyvin sillä tavalla pois tuosta sitruunasta, että laittaa lusikan tänne keskelle ja painaa. Ja sitten kääntää ja painaa. Ja sitten pyöräytetään tasaiseksi. Noin. Nyt meidän massa on tasasta, mutta siinä on selkeästi vielä semmoista tekstuuria, ei ole mennyt aivan sileäksi ja sehän ei ole myöskään se tarkoitus. Pestothan on tällaisia, niin kuin, se on paksua tahnaa, mutta ei aivan silkin sileää. Näyttää tosi hyvältä tämä väri ja nyt täytyy tietenkin maistaa. Kaipaako se kenties lisää suolaa? Joo, laitetaan hieman suolaa. Ja myöskin hieman sitruunamehua lisää. Tosi hyvä. Ja pakko myöntää, että ei ehkä ihan heti arvaisi, että mikä juusto on kyseessä. Todella hyvin sopii nuo hampunsiemenet, yrtit ja tuo mustaleimajuusto sinne. Suosittelen testaamaan tätä ja Kuusamon juuston muitakin juustoja ja tee täysin sinunlainen pesto. Lähde villisti kokeilemaan erilaisia yrttejä ja erilaisia juustoja. En usko, että siitä saa mitenkään huonoa. Nyt meillä on pesto valmiina täällä. Seuraavaksi on aika paistaa lohet pannulla. Paistetaan kaunis väri molemmille puolille, lisää vähän suolaa ja kun fileet on hyvin paistettu, niin siihen tulee tuore pesto päälle. Tämän annoksen voi tarjota esimerkiksi salaatin kanssa tai vaikka sitten uusien pottujen tai syödä ihan sellaisena. Pestohan toimii tietenkin vaikka pastan kanssa. Eli voidaan tehdä myöskin niin, että pyöräytät sen tuoreen peston niin keitetyn pastan sekaan ja nautit heti. Lähdetään paistamaan meidän lohta. Siinä on muutama tärkeä juttu, mikä pitää muistaa. Ja yksi tärkeimmistä on se, että aina kuumalle pannulle. Koska jos sulla on kylmä pannu, niin se lähtee niin sanotusti kiehumaan vielä niissä omissa nesteissänsä, niin se ei ole kauhean hyvä. Eli aina kuuma pannu. Me ei laiteta voita eikä öljyä tähän pannulle ollenkaan, koska lohessa on ihan valtavasti rasvaa ja se ei tarvii sitä. Eli ensin pannu lämpenemään. Sitten sinne kala. Käytetään vielä se nahkapuoli alaspäin, vaikka nahka ei enää ole kiinni. Mutta se on tämmöisiä niin kuin kalanpaistamisen perusasioita. Jos siinä olisi nahka edelleen kiinni, niin se vetäisi vähän kuprulleen väärään suuntaan, jos paistaa sitten sen väärin päin. Sitten kun meillä on kala siellä pannulla, laitetaan vähän suolaa pintaan. Ja se on valmis käännettäväksi siinä vaiheessa, kun siitä nousee nesteet pintaan. Sitten se käännetään ja paistetaan yhtä kauan vielä uudestaan. Kala on myös hyvä vetäytyä, ihan niin kuin pihvinkin.
Ja silloin se on oikein mehukas, kun se ei kuivu totaalisesti ja sitä ei paisteta liian pitkään tuolla pannulla. Eli jos nyt joku on oikein intohimoinen ollut pihvinpaistaja, mutta ei niinkään välittänyt kalanpaistamisesta, niin kannattaa alkaa reenaamaan sitä kalanpaistamista samalla tavalla, koska hyvin paistettu kala on taivaallisen hyvää ja itse asiassa aika harva osaa tehdä sen oikein. Laitetaan meidän levy tosiaan ihan täysille näin aluksi ja odotellaan, että se pannu tosiaan kuumenee. Kala on tarkoitus laittaa erittäin kuumalle pannulle. Sitten kun kala on saatu siihen pannulle, niin voidaan vähän laskea sitä lämpötilaa. Ei ole tarkoitus tietenkään polttaa sitä, mutta sehän vähän viilenee, kun se kylmä liha senee. Laitetaan tämä lohipala niin sanotusti nahkapuoli alaspäin. Kalanpaistossa, niin kuin pihvinkinpaistossa, tärkeää on myös se, että ei laita liikaa sinne pannulle tavaraa, että se varmasti pysyy kuumana. Sitten kun huomataan, että tasaisesti alkaa tulemaan nestettä pintaan, niin sitten voidaan kääntää. Laitetaan hieman suolaa sinne. Hieman heilutaan sitä, niin ei ota kiinni. Mutta niin kuin huomaat, niin sieltä lähtee aika paljon rasvaa. Ja lohen rasva ei ole ollenkaan huono asia, vaan itse asiassa kalaa kannattaakin syödä, koska siinä on omega-3 ja omega-3 on taas sellainen, mitä meidän aivot tarvitsee. Eli tässä on nyt sitten hyviä rasvoja. Jos jollain on ollut vaikea saada vaikka se nahka pois tuosta lohen pinnasta, ettei osaa fileroida sitä, ja jatkossakin kun tekee lohta, niin yksi ihan tosi hyvä kikka on sellainen, että laitat sen nahan kanssa sen lohen sinne pannulle, annat sen olla noin minuutin ajan, käännät sen ympäri, niin sen pystyy kuorimaan siitä lohen päältä pois. Et se on tosi nopea, helppo tapa saada se nahka siitä pois. Me huomataan, että täällä alkaa pikkuhiljaa reunoihin tulemaan vähän väriä ja nesteet nousemaan pintaan. Annetaan sille vielä, mitä mä sanoisin, vajaan minuutin ja päästään sitten kääntämään. Tämän kokoiselle palalle riittää 2 minuuttia nyt toiselta puolelta. Laitetaan sinne vielä kansi päälle, niin 2 minuutin aikana se kypsyy hyvin, jonka jälkeen se sitten laitetaan vetäytymään. Sama paistoperiaate toimii oikeastaan kaikissa kaloissa. Totta kai jos on oikein vähän rasvainen joku kotimainen vaalea kala, niin sinne voi lisätä vähän voitakin pannulle. Mutta kalan paistaminen, niin se on muutaman minuutin per puoli, riippuen siitä kuinka paksu se kalanpala on. Jos on oikein pieniä fileitä, niin hyvin nopeastikin pannulla ja sitten pois. Ja se jatkaa sitä kypsymistään, kun se vetäytyy. Kalan paistaminen on taitolaji, mutta se ei ole yhtään niin vaikeaa kuin mitä ihmiset luulee. Et siitä vaan otat nyt sen kokonaisen kalan vaikka sinne kotiin ja fileroit sen itse, nypit siitä ne ruodot pois ja paistat sen vielä tuolla ajatuksen kanssa rauhassa, niin oi että on hyvää. Ja kesällä nyt, kun meillä on Suomi täynnä järviä, niin lähdette itse kalastamaan. Ja siinä se fiilis vasta onkin, kun olet ensin kalastanut sen ja tuonut sen pöytään ja kokkaillut sen. Joo. Mä kokeilen tätä kalaa tällä tavalla, sormella. Ja niin kuin pihvissäkin opetetaan, että tämä on raaka, tämä on medium. Se tuntuu tältä ja tämä on well done. Ja nyt mä tunnen tästä samantyyppisestä, se tuntuu ehkä vähän tältä. No joka tapauksessa. 2 minuuttia puolelle molemmin puolin. Kaunis väri. Näkee, että se lohkeilee. Nostetaan se pois. Sammutetaan liesi. Annetaan kalan vetäytyä hetki, jonka jälkeen laitetaan siihen päälle sitten tätä tuoretta pestoa ja päästään syömään. Kurkataanpa, miltä se meidän kala näyttää. Kauniisti lohkee. Tosi kauniisti. Mikä tarkoittaa, että hyvin on paistettu. Meidän kala on saanut hetken vetäytyä, niin on aika laittaa meidän pestokuorute siihen kalan päälle. Pestolohi.
yksi suomalaisten suosikeista. Sen voi tehdä joko yrteillä, aurinkokuivatusta tomaateista ja erilaisilla juustoilla. Me ollaan käytetty kuusamon juuston mustaleimaa, mikä sopii erinomaisesti hampun siementen, basilikan, persilian, sitruunan kanssa. Tänään tutustuttiin kuusamon juustoon. Käytettiin mustaleimajuustoa tähän meidän pestoon ja käytettiin mahdollisimman paljon kotimaisia raaka-aineita. Pesto sopii hyvin käytettäväksi sinne pastan sekaan, leivän päälle tai vaikka uunilohen kanssa. Viimeistellään meidän lohi tällä hampun siemenillä. Tulee kauniin näköinen ja sitten vähän rukolan versoa siihen päälle. Käykää tutustumassa kuusamon juuston nettisivuihin. Sieltä löydät heidän juustovalikoiman sekä loistavia reseptejä.